Hyvää päivää huomenta täältä metsien keskeltä. Synkkien korpien kätköistä tuhansia kilometriä korpe. Joo, tämmönen paketti on tullut. Minäpäs aukaisen tämä ensin ja katsotaan sitten, voinko julkistaa tämän. Voinko julkistaa? Katsotaanpas nyt. Mitä tässä seisoo? Tuossa ei ollut mitään mainittavaa. Aukaistaanpas tämä. Mitä tässä seis? Katsotaanpas nyt. No, voinen julkistaa tämän kuitenkin. Eli tämä lähettäjä on tuo Kiuruveden Metsola. Aika monet tuntuu, on tuota Metsola on tuota, siellä on pienkonneita, Husqvarnan tuo. No katsotaan nyt kohta netistä tuosta. Eli Kiuruveden Metsolan lähettämä vake. Se on vähän pientä virityksiä ollut Metsolan kanssa, niin tuota, en tiedä voinko vielä julkistaa, mutta julkistetaan ainakin, minä katsotaan nyt tuo. Kiuruveden Metsola. Katsotaanpas mitä se edustaa. No, pientä viritystä on ollut. Ei, en vielä julkista sitä, mutta eli Kiuruveden Metsola. Metsällä on metsätarvikkeiden ja palveluiden ykköspaikka, eli tätä löytyy pihapuun kaato ja sitten on eri koneen edustuksia, eli Husqvarna Steel, Viking, Tunturi on. Eli tässä nyt on pientä. Täältä löytyy myötä Husqvarna metsien puutarha, eli minullakin esimerkiksi Huskun löytyisi tuo. Puutarharaktori ja Huskun tietysti kaikki sahat ja muut, ja Steelit, Vikingin ja Tunturi, legendaarinen pyörämerkki, pienkonehuolto, metsäpalvelut, siellä on myös aliurakointia ja pihapuun poistoja. Semmoinen olisi Metsola. Tuossa on pientä viritystä, minä en vielä julkista sitä, mutta lähitulevaisuudessa tosiaankin siihen oiva patteessa ehkä. No, mutta mitä tässä paketissa nyt sitten on? Metsola Metsurin eväät nötköt. Nyt nötköt Pekan Palvi Oy Run. Pesolan pihvilihaa, naudan liha, sian lihaa. Tämä on nötkötti. Perhana, kiitoksia. Eväästä on se pleivenpelle.net. Aikoinaan oli tuota, taikohan se tuon meijerin kautta saa aikoinaan nötköttiä vai mitenköhän se oli, kun meillä yhteen aikaan tuossa 90-luvulla hirveästi syöttiin nötköttiä. Ihan hyvähän se on nötkötti. Kiitämme Metsolalle ja palataan Kiuruveden Metsolasta niin vielä tulevaisuudessa sitten. Hieno homma tulossa, mahtavia juttuja. Oiva patteessa ja onkin, ei siinä mitään. Kiitoksia Metsolla Jounille sinne ja tuota porukoille. Hieno homma. Hyvä. Kiitoksia.
Palataan.